Mitä kokoomukseen tulee, niin kaikilla puolueilla on jokin liima, joka yhdistää puolueen kaikkia jäseniä, ja kaikkien puolueiden sisällä kulkee myös jakolinjoja, koska on asioita, jotka erottavat kaikkien puolueiden kannattajia toisistaan. Perussuomalaisilla esimerkiksi monet sosiaaliturvaan, julkisen talouden hoitamiseen, verotukseen, ympäristöön liittyvät kysymykset ovat jakavia kysymyksiä. Ja me olemme niissä asioissa aika moniäärinen puolue. Sitten meidän liimamme on kansallismielisyys, kriittinen suhtautuminen haitalliseen maahanmuuttoon, suomalaisten turvallisuuden asettaminen maailman parantamisen edelle. Ne yhdistävät meitä. Kokoomuksessa tilanne on tismalleen päinvastoin. Siellä on aika yhtenäinen näkemys taloudesta, verotuksesta, mutta maahanmuutto, konservatismi, kansallismielisyys jakaa hyvin voimakkaasti.